Moi, mä oon Etsi, mä oon Selkä. Eli tervetuloa ensimmäisen videon parin, joka tulee sen jälkeen, kun mä oon tullut backiin leiriltä. Eli ei tullut video, koska Liv päätti, että se ei enää tee mulle videoita jostain syystä. Joten en tiedä, mistä syystä Liv ei nyt saattanut pystyä varmaan tehdä videoa mulle. En pystynyt uppaa sitä, mutta nyt ei saattanut tulee mitään Skywarsia ja muutenkin ne Liivikin klipit tuli aina jotain. Se tietää, että mulla on update, eiku uploadi 2:30. Aika varmasti, koska mä sanoin sillä aika monta kertaa, että laitat sitä ajoissa. Niin se ei leä kertaakaan tullut klippiä jos, tai video. Eiku ihan tosi. Miten toi vielä elos? Nolla! Ja se lukee vielä puvi. Okei, okay, nice. Noi se. Ottaa sitä säkki tällainen. No ei vaiska, kyllä me pärjättäis ilmankin. Ehkä. Hei, nyt ihan tosi. Nyt mä voisin ottaa se Livkin koneen. Ja jos niissä oli jotenkin huono lauta, mun mielestä niissä oli ihan se hyvä. Mutta ne tuli sähköpostin kautta. Ja venatkas hetki, mä joudun tehdä pieni jutu. Hei. Okei, olen back. Ja auttako? No ei näyttänyt ottaa vittu yhtään. Ajattelin, että restart tämän kuvauksen, niin parantuu FPS ja ei pätki niin paljon. Mut, joo, mä kuolin näköjään. Eli GG, kiitos kun katsoit tätä videota. Tää oli tällainen ilmoitusvideo. Ei mulla ollut muuta. Seuraava video sitten se olisi ciao. Ja mä tein näin lyhyen videon, koska mä olin vitun väsynyt. Illat.